Sitten voisi ottaa kyllä yleisöstä kysymyksiä. Katsotaan sitten kohta viestiseinää. Saisinko tonne eteen? Joo, kiitos Merja Heikkonen. Ihan ensinnäkin lyhyt kysymys Heidi Anttilalle. Puhuit näistä sähköisistä materiaaleista ja puhuit siitä, että tulee uusi ICF sähköiseen muotoon 2015. Toimivatko nämä julkaisut näkövammaisten apuvälineillä, ovatko ne esteettömiä? Sitten ihan yleisesti oikeastaan niin kuin kommenttina, niin minua vähän harmittaa tämä viimeisen session keskustelu, että nyt tässä on tullut vähän sellainen käsitys, niin kuin kuljetuspalvelu olisi vain ikäihmisten palvelu. Toki ymmärrän ja tiedän sen, että niin kuin tässäkin monen kertaan tullut esille se, että enemmistö on ikäihmisiä niistä palvelun käyttäjistä. Mutta tässä on nyt niin kuin unohtunut se koko asian ydin, eli se, että kuitenkin niin mistä siinä tosiasiassa siinä palvelussa on kysymys. Ja olisin kyllä todella kaivannut, että tähän päivään, niin komeasti kun me tämä aamu aloitettiin puhumalla YK-sopimuksesta todella niin kuin asian oikeilla nimillä, niin tänäkään päivänä meillä ei ole JP:tä lukuun ottamatta ollut yhtään asiakaspuheenvuoroa tässä päivässä. Missä se oikea osallisuus on? Ja JP:kin on tietenkin siellä EOA-kanslian henkselit päällä, kun se on täällä, että eihän puhu niin kuin asiakkaan näkökulmasta, vaan asiantuntijana. Ja sitten kyllä mulle tuli surullinen olo, kun kuuntelin Vantaan kaupungin edustajan puheenvuoroa, että siitähän sai sen käsityksen, että kuljetuspalvelun käyttäjät ovat kaikki rollaattorikansaa, eivät osaa täyttää hakemuksia, käyttävät palvelua väärin ja eivät vaan osaa käyttää bussia, että oikeastaan ei tarvitse koko palvelua ollenkaan. Ja monta kertaa vilahti sana potilas, että ei me olla potilaita. Ja suurin osa, tai meitä on tavattoman paljon sellaisiakin vammaisia ihmisiä, jotka ollaan ihan aktiivisia työssä käyviä ihmisiä. Yritetään hoitaa perhe ja koti ja koko tämä arjen huusholin pyörittäminen. Ja ainoa todellinen liikkumisen väline, ei ole mitään vaihtoehtoja, on kuljetuspalvelu. Ja niistäkin toivoisi puhuttavan silloin, kun puhutaan kuljetuspalvelusta. Kiitos. Niin. Vastaatko sä Heidi siihen ensimmäiseen kysymykseen? Niin, että onko ICF 2015 sähköinen niin esteetön? Se, mitä mä tarkoitin, että se tulee koodistopalvelulle, se tulee semmoiseen niin kuin samanlaisena rakenteena, kun siellä on kaikki muutkin luokitukset, ja ne on otettavissa siellä tietojärjestelmiin. Nyt se haaste on, että ottaa sen tietojärjestelmiin, ja tietojärjestelmät toimittajat tekee siitä sellaiset sovellukset, jotka ovat esteettömiä, ja siihen tarvitaan tietenkin asiakkaita testaamaan ja kokeilemaan, että ne toimii. Toinen hanke, mitä me yritetään nyt käynnistää, on, että me voitaisiin tehdä ICF-pohjainen asiakaskeskeinen tapa verkossa, kännykässä, kertoa omasta toimintakyvystään arkikielellä tai vaikka äänentunnistus tai näillä erilaisilla menetelmillä, jotka olisivat esteettömiä erilaisille vammaisille. Se on meidän toiveena ja me toivottavasti päästään tekemään tämmöinen hanke. Haluatteko te vastata näihin muihin kysymyksiin tai kommentteihin? Mä voin omalta osaltani sanoa, että pahoittelut, että minun tietoiskosta tuli se näkemys, mutta se, että itselläni se työn kuva on ollut sellainen, että se on enimmäkseen keskittynyt nyt ikäihmisiin. Ja se, että totta kai kuljetuspalvelun asiakkaita on ihan 3-vuotiaasta 105-vuotiaaseen asti, eli se haitari on lapsista, työikäisistä, ikäihmisiin asti. Ja se, että liikkumisen ja toimintakyvyn arvio on se yksi tärkeimmistä, mutta tietenkin kaikki ne ongelmat, mitä siinä asiakkaan arjessa on, oli se sitten aistivammaan liittyen tai tähän kognitioon liittyen, hahmotushäiriöön liittyen, että en ollut niitä sinne tarkasti, koska tämä aika oli hyvinkin rajallinen tässä. Haluatko? Okei. Vielä lisää kysymyksiä yleisöltä. Vai katsotaanko, jos ei ole, niin viestiseinältä.
No, haluatko Heidi vastata tuohon VO DAS-kysymykseen? Onko raja-arvo, että kuka saa palveluja ja kuka ei? Ei varmaankaan ole, mutta sanokin silti. Joo, Anu Murren ihan oikeassa. Ei ole raja-arvoja. Meillä on kyllä iso määrä tutkimuksia tehty. Mä sanoisin, että tämä on nyt suomeksi vasta käännetty ja me haluttaisiin tehdä, tai mä tiedän, tutkijat haluaisivat tehdä tästä Suomessa validointitutkimuksen ja myöskin katsoa, meillä on iso aineisto THL:ssä 12 kysymyksen vuodaksesta, josta voitaisiin mahdollisesti katsoa näitä asioita. Mutta sehän liittyy tietysti siihen erilaisiin palveluihin ja näin, että ei ole tämmöisiä yksittäisiä tiettyihin käyttötarkoituksiin tehtyjä raja-arvoja vielä olemassa. Joo, siellä on pitkä selvitys sosiaalihuoltolaista, vammaispalvelulaista. Tämä on varmaan JP:lle tämä kysymys. JP on lähtenyt jo. Ja lääkärin asiantuntemusta ei todeta, että se ei riitä arvioimaan välttämättä asiakkaan elämäntilannetta. Varmaan voi olla ihan totta. Saanko kommentoida? Kommentoi vaan ilman muuta. Joo, siis mä en nyt tarkoita, etteikö lääkärin asiantuntemus riittäisi arvioimaan. Varmaan riittäisi, mutta kun käytännön tilanne on se, että ne on niin lyhyitä ne terveysasema-ajat, että varsinkin nyt sitten ikäihmisten osalta, niin se tulee se tarve sille lääkärin lausunnolle sen viimeisen minuutin aikana, ennen kuin lähdetään ovesta ulos. Että ai niin muuten, sekin piti saada. Niin sellaisessa tilanteessa, ja mä oon nähnyt kyllä oikeasti niin luokattomia lääkäritodistusarvioita, että ei mitään rajaa. Mutta en mä sitä sano, että se ammattikunta sinänsä ei olisi siihen kykenevä. Mutta mietin vaan, että voisi olla, että se olisi fiksumpaa, että se arvio tekisi esimerkiksi fysioterapeutti tai näin. Kyllä. Kysymyksiä? Täällä saako tänne eteen? Olisin kysynyt näistä väärinkäytöksistä, että onko kyse siitä, että asiakas on jotenkin käyttänyt väärin vai onko niin, että siellä on se taustalla se taksifirman väärinkäyttö tai sen tyyppinen. Oliko tämä mulle? Suunnitelmaa, joo. Siis mihin väärinkäytöksiin nyt viittaat? No, täällä tuli yleensä esiin se, en muista, että oliko se teidän Vantaan puheenvuorossa, että on esiintynyt väärinkäytöksiä näissä kuljetuksissa, että minkä tyyppisiä ne on ollut. Mä veikkaisin, että kyllä niitä varmaan ihan joka kaupungissa ja kunnassa on yksittäisiä tapauksia, mutta se, että ne liittyy kyllä, voi liittyä ihan molempiin, että voi olla taksin kuljettajan toiminnassa tai sitten ihan asiakkaiden toiminnassa. Se voi olla vaikka yksinkertaisesti se, että jos asiakkaan pitäisi matkata paikasta A paikkaan B, eli vaikka sinne kauppaan, niin se, että siinä esimerkiksi taksin nähdään asiakkaan käytetyistä matkoista, että sitä pysähtymisaikaa on ollut vaikka 2 minuuttia siellä ja taas on jatkettu paikkaan C ja taas ollut 2 minuuttia ja sitten jatketaan paikkaan D. Eli esimerkiksi tällaisia, että voidaan puhua, että on niin kuin matkojen ketjutusta ja niitä sitten aina sitten hankitaan lisätietoa ja keskustellaan, mistäköhän nämä johtuu, onko väärinkäsityksestä kyse ja se, että kun se on aika laaja se ohjeistus, minkä asiakas saa siinä vaiheessa, kun hän kuljetuspalvelupäätöksen saa, niin onko sitten asiakas ymmärtänyt ne ohjeet oikein, tai sitten myöskin on se, että voi olla joku tuttu taksinkuljettaja, tai sitten on esimerkiksi näitä Kela-matkoja, että lääkärin matkoja tehdään VPL-kortilla aika paljoltikin, että se on varmaan semmoinen iso uudistus siinä Kela-uudistuksessa. Hyvä. Nyt on kuulkaa semmoinen tilanne, että on puheenjohtajan
yhteenveto, ja minulla on semmoinen yhteenveto tänään, että mä osallistan myös teitä. Et mun pää on ainakin ihan täynnä tämän päivän jälkeen asiaa. Toi Päivi on usein sanonut, että kannattaa rakentaa semmoinen seminaari, että itsekin haluaisi osallistua siihen seminaariin, ja aina pitäisi oppia jotain uutta. Käsi pystyy, joka on oppinut tänään jotain uutta. Loistavaa, mä peukutan teitä. Iso kiitos teille osallistujille, luennoitsijoille, kaikille järjestäjille, kaikille teille. Ja me tavataan huomenna aamukahvilla 8.30 ja ohjelma alkaa 9.15. Kiitos tästä päivästä. Ensimmäinen päivä on loppu. Meillä on meidän, se tulee taksikon poikaa kauppakorkeakouluun.